No niin Mia, nokkahuilu. Nyt on viimeinenkin villahousu lähtenyt kohti juna-asemaa. Ollaan Oulussa! Jee! Ja nyt vaihdetaan junaa ja mennään raiteille 1. Ja millä me raiteilla nyt ollaan? 2? Raiteilla 2. Ja nyt pitää mennä tuolta. Snadi paniikkitila ATM. As always. Nyt ollaan junassa. Täällä on Pyhä Helsinki menossa. Joo. Mä oon just tätä kisavlogia. Eli täällä on Get Ready With Me menossa. Get Ready With Us, että saa videota. Ja täällä on... Joo. Täällä eteenpäin. Me olemme Seinäjoella. Jee! Mennään bussiin. Bussilla Seinäjoelta Tampereelle. Eli GM. Oma aikaan nyt. Kumpi meistä siis nukkuu? En kyllä nukkunut itse. En mäkään viedä, kun mä en oo menossa tuonne. Mulla on ihan hirveä vessa. Eli nyt ollaan Tampereella. Sen meni vessaan. Me lähdetään sitten kiertään tonne. Käy ainakin Stokkalla. Sitten syödään ruokaa. Periaatteessa IGNV. Me tultiin Stokkalle. Mä ostan tämmösen kikon. Tulimme syömään. Ja tunnin päästä pitää nähdä laiturilla ja lähdetään junalla kohti Turkua. Okei, no niin, eli ost est. Halikaveri. Ja yksi päällä. Jenna karjanpaimentaja. Täällä on Matekselle tytys menossa. Mulla on paine. Mä testan hiuksen. Onko sulla jotain viimeisiä sanoja? No ei oikeastaan. No joo. Antti mennä vaan sen nyt. Mitä? Missä me nyt ollaan? Muutakin junassa. Kauanko vielä matkaa? Loimainen Turku. Turkosen välissä. Eli kauanko? Joku 20 minuuttia. 20 minuuttia. Meillä on jalkakasa. Arvokaa Mikka on mun sukat ja Mikka Jenna ja... Jonna varmasti pidä. Täs Brousken kanssa Turkuses. Nyt saavuttiin Turkuun ja kävelään hotellille. Aurinkoinen Turku. Ja täällä on kauppakin, kun se ei ole Rovaniemellä tällaisen nähnyt. Ottaa. Huoneen esittely. Peili. Sitten, täällä on vessa. Ihan pirun hieno. Sitten täällä vähän on sotkettu jo, mutta tällaista. Ja täälläkin on peili. Ja isot ikkunat. Joo, nyt me lähdetään kauppoille. Käytiin Suomen suurimmassa karkkikaupassa. Ja ostin tämmösen jokerijuoman. On oikeesti aika hyvää. Ei oo energiajuoma, sitten on limsa. Nyt mennään New Yorkeriin, koska nähtiin, että täällä on sellainen limsa. Yeah! Mikä on tää match? Match made in heaven. Turussa tultiin Turkuun. Tultiin täällä. Ei no niin, sensoreid. Turussa on näin lämmin, kattokaa, mulla on teepaita. Kemptonissa ei oo näin lämmin. Niin. Nyt tultiin illalliselle. Skibidi toiletries. Jee. Eli me ollaan menossa nukkumaan. Näytä kelloa. Kello on... Oota! Tää pitää vaihtaa taustakuvaa. Kello on 22:48 ja herätään 6:45 ja lähdetään aamukävelylle. GN! Joo, me ollaan aamulla, kello on jotain 7. Niin pitää, joo. Ai! Päivitätkö sä IGC vai? Ruokaa! Me alettiin nyt meikkaamaan. Meikataan aikaa sitten tehdään sliikit. Täällä on meikkaaminen hyvässä vaiheessa, valkutkin laitetaan. Pää ylös sitten. Nyt tatskat. Mua jännittää vähän. Mikä fiilis? Snadipaniikit laatea. Onneksi vaan snadi. Räppikäsi! Ja oot kaikki mukana! Yeah, pelipoikoille! En tiedä siis mitä nyt tehdään, mutta kävellään käytävällä näköjään. Onko sulla haju, mitä me tehdään? Me menemme nyt pukkariin. Mennäänkö? Tästä me lähdetään lämpään ja kokeiluihin. Tän tuoksu ruoka. Nakki. En mä tiedä.
Mitä me tehdään nyt? Nyt me mennään Afrolämpään, me menen todella pissamaan. Joo, täällä kävellään näissä skorteissa, mutta ei se mitään haittaa. Jänteena tämän kauden aikaisemmissa Spirit 4-5 kilpailuissa. Vehjän kokonaisuus. This is Intercity Train to Roma. Have a pleasant journey. To infinity and beyond, ACA got it going on. Incredible is who we are, now watch us go far. Never gonna give you up, never gonna let you down. This is the moment. Straight from the north, Arctic Cheer. ACA is ice, ice cold. Motivated, cold as ice, about to see our name in lights. From the north we represent, crowd is screaming in the stands. When I was a kid, thought that I would be something like I couldn't win, but when I see the mirror and step back at him and the look in his eyes, almost scary, ain't it? You don't know it yet, but we're about to light this place on fire. Get ready, set, get ready, set. They start coming and I start rising. Must be surprising, I'm just surmising. I win, thrive, soar, higher, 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 more fire. To fight. Who you think you step into? I hope not ice incredible. Rock you like a hurricane. Rock you like a hurricane. It's the I in the sea has come to win. Ladies all across the world, listen up, we're looking for recruits. If you want me, let me see your hands. Stand up, that's a Yeah, ICE, incredible. Arctic Cheer All-Star Ice. Parhaat IC. Kello on 15.37 ja suoritus oli pari tuntia sitten. Ei olla me ainakaan kuvattu mitään. Tehtiin siis tosiaan 2 ohjelmakierrosta. Kävi pieni accidentti ekalla kerralla, saatiin tehtyä puolikas ohjelma. Ja sitten tehtiin toinen full out, meni hyvin. Nyt otetaan joukkuekuvia. Vaikeuksien kautta voittoon. Ei oo mitään sijaveikkauksia. Ei. Elikkä nyt otetaan, että päästään tuonne palkintojen jakoon. Joo, täällä vähän On hirveesti ja hukattiin siis breikutkin jo. ja Jenna. Ei, ja Jonna. Ei haittaa. Haittaa. Mikä fiilis Menniksellä? Täällä tää meidän Rampa kisas, kelatkaa. Niin, rampakisoissa Rampa. Nyt pitää piipata nyt. Editoijalle tulee nyt hommia. Aamuja editoijalle. Niin. Ja jos tämä on viimeinen tanssi, ole Sitten siitä näiden vuosien Oota, mä en voi vielä itkeä. isäpäivä. Mä en voi vielä itkeä. Nyt me mennään syömään. IC on nyt hajaantunut. Mennään tonne Heseen. Luultavasti siellä on kyllä aika moni muukin. Mitkä fiilikset Sennillä? Varmaan väsyneet. Väsyttää, vähän itkettää. Joo, Mut ei vaan mietistä omat päätökset tehdään. Niin, mullakin vähän väsyttää. Joo, oltiin siis 13/15, mutta Kannattais olla uudestaan, siis mun ilme oli semmoinen. tästä vahvempana. Joo, tästä vahvempana kohti uusia seikkailuja. Mutta ihme on, että saatiin koko joukko siis matolle ees tänään. Ja oltiin siis varmoja, että ei saada yhtä nousia matolle ollenkaan. Ja jää puoli pyrstys tulematta, mut saatiin tehtyä. Me menemme nyt S-Market. Ei tiedä missä muu IC on. Käykää kattoon, ei kun mä laitetaan story, ei mitään, älkää katsoa mitään. Eli vain IC-kaupassa. Mä en mahtunut tonne, niin piti ottaa reput. Se melkein hajosi koko kärri. Joo. Nyt matkamme käy kohti Aapu Turku. Turku Aapu. Rautatieasema. Ranking. Näytä mikä ranking tässä on. Äsken oli aika paha. Olemme nyt Tampereella ja seuraavaksi vaihdetaan junaa, jotta päästään Rovaniemen. Ja oloni on uhattu valmentajan toimesta. Nyt lopetat. Nyt me ollaan saavuttu tänne vaihtaa junaa ja sitten me ollaan uudessa junassa ja täällä me päästään Rovaniemelle ja nyt valkut laittaa slippa. Onko viimeisiä sanoja? Pelaa Duolingoa. Kisavlogiin. Joo, pitää pelata Duolingoa. Miksi? No ettei striikki mee.
lukiolaiset ei lepää. Kello on 2:02 ja täällä painetaan korkeamman asteen funktioita. Kello on 2:22 ja olemme Karleby. Jos joku ei tiedä. Ollaan nyt Kemissä ja tuolla. Hipi on vähän pöllähtäneen. Tuolla menee noitunarit. Tuolla menee... 2 tonttua. Ronski lähti omille reiteille. Keltainen matkalaukun kanssa. Hei! Keltainen matkalaukku. Ja siellä on yksi Kemptonin omistaja. Ja siellä on yksi Kemptonin omistaja. Arska. Nukuttaja minuutteja 15. No niin, Kempton on mennyt menoon. Ota puhelin käteen. Kempton on mennyt menoon ja on paljon meillä tunteja jäljellä. Tasan tunti, Tasan 1 tunti. Niin mekin pääsemme kotiin ja jep, mutta ei voi midistä. On ollut kohta 24 tuntia hereillä. Itse en nukun 3 tuntia. Kiva joillekin. Rovaniemi. Next stop. Rovaniemi. Oikeesti pääsee onnen itkut. Oikeesti. Nukuttuja minuutteja on. Mä oon nukkunut näin monta tuntia tässä. Mä otan tähän vaikka kuvan. Nyt. Aamu editoin helpaa. Aamu editoin jolle.